1, 2. Ja nyt ei tule enempää mieleen. Mutta asiat voi mennä niin monella tavalla pieleen. Ja se on kaikki minun syytä. Eikös nytkin pelata ainakin vähän? Vai ei? No miksei? Eikö se ole kamalaa, kun voi pelätä, että unohtaa? Voi pelätä, että naurattaa. Voi pelätä, että pissottaa väärässä paikassa. Ja se on kaikki minun syytäni. Ei painoskeli vielä, aina kun menee pienen. Pelon peikko. Asiantuntija pelikäymisen alalla. Laitan sinun arkuutta. Yksinäisyyden tunnetta. Ai miksikö? Eihän sinulla saa olla ystäviä, kun ei minullakaan ole. Kukaan ei tykkää minusta. Oli kurjaa olla yksin, pelotella aina toisia. Vaikka oikeasti minä pelkään sinua ja sinua. Kaikki lapset tietää, että peikot ei voi sietää rohkeita lapsia. Jos joku huutaa se mua pelottaa. Ettehän te huuda, ettehän te uskalla. La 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 la, ette uskalla la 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 la. Nyt kaikki huutakaa! Tämä on meidän torni. Tässä tulin aamuisin kouluun.
kaikki ole aina niin kuin näyttää. Kai salaisuuden tiedättekin sen. Ei tarvis aina mielikuvitustanne edes käyttää. Kun mä kahviakin ihmeen teille tempaisen.
Oi,